Kesäkuun 9. päivä 1944 Neuvostoliitto käynnisti suurhyökkäyksen Suomea vastaan. Sen pääpainopiste oli Karjalan kannaksella. Yli 400 000 neuvostosotilasta, yli 10 000 tykkiä, tuhansia ajoneuvoja ja muuta kalustoa oli keskitetty hyökkäyksen Suomea vastaan. Tuo hyökkäys hyytyi Suomen torjuntavoittoihin, jossa saksalainen apu oli merkittävässä roolissa. Suurhyökkäys päättyi heinäkuun puolessa välissä. Minkä ihmeen takia Neuvostoliitto ei kuitenkaan käynnistänyt myöhemmin hyökkäystä uudelleen ja hoidellut Suomea? Suomen voimavarat oli tuohon torjuntataisteluihin ponnistettu äärimmilleen ja Suomen liittolaisen Saksan voimavarat olivat myöskin heikkenemässä ja samaisen kesän 1944 aikana Saksa oli kärsinyt todella suuria tappioita Keski-Euroopan suunnalla. Minkä ihmeen takia Neuvostoliitto ei koonnut voimiaan ja hyökännyt vielä kerran, takonut rautaa, kun se on kuuma niin sanotusti, koska selvähän se oli, että Neuvostoliiton voimavarat ja resurssit ylipäätään olivat aivan valtavat Suomeen nähden, kun taas sitten Suomi sai olla hyvin tyytyväinen siihen, että oli räpistellyt nyt yhden kierroksen verran ja saanut tämän 44 torjuntavoittonsa. Miksi Joosef Stalin ei antanut puna-armeijalle määräystä ja vetänyt pitkään päätyä ja valloittanut Suomea 44? Ensimmäisenä on syytä tarkastella sitä sotilaallista ja poliittista kontekstia, missä tämä Joosef Stalinin päätös kesällä 1944 tapahtuu. Tämä Kannaksen suurhyökkäys käynnistyi 9. kesäkuuta 1944 ja päättyi 15. päivä heinäkuuta. Ja tilanne näiden taistelujen päättyessä, että suomalaiset olivat toden teolla pysäyttäneet venäläisten sotajoukkojen etenemisen. Tämän suurhyökkäyksen tavoitteena ei ollut yhtään sen vähempää kuin Suomen lyöminen ja valloittaminen ja sitä kautta yhden rintama-alueen taisteluiden päättäminen. Kuitenkin vähän yli kuukaudessa venäläisten kärsimät tappiot olivat todella raskaita. Ne ylittivät 100 000 sotilasta kaatuneena, kadonneena, vankeina ja haavoittuneina. Siis noin lähes 1/4 taisteluihin sidotuista joukoista oli näiden tappioiden joukossa. Satoja lentokoneita ja panssarivaunuja oli menetetty. Eli niin kuin kovin usein hyökkäjän tappiot, niin ne olivat tälläkin kertaa hyvin suuret. Samalla on huomioarvoisa se, että Puna-armeijan hyökkäys oli nimenomaan onnistunut siinä hyökkäyksen alkuvaiheessa. Hyökkäys alkaa 9. päivä, ensimmäiset läpimurrot suomalaisten asemissa 10. päivä kesäkuuta. Tämä tykistövoiman keskittäminen oli aivan valtavaa. Tällaista tulivoimaa ei oltu suomalaisia vastaan koskaan käytetty ja niinpä Puna-armeija läpäisi ensimmäisen puolustuslinjan verrattain helposti ja suomalaiset vetäytyivät suorastaan oikeastaan pakenivat ja rintama meinasi niin kuin käytännössä romahtaa ja paikoin romahtikin. Mutta kun hyökkäys eteni, Puna-armeijan tappiot kasvoivat, etäisyys omiin huoltotukikohtiin kasvoi, suomalaisten vastarinta tiukkeni, suomalaiset vetäytyivät uusiin taisteluasemiin ja kun se Puna-armeijan sotakone pysäytettiin, niin se todenteolla pysäytettiin. Se ei ollut mikään sellainen, että operatiivinen johto päätti, että nyt on edetty sopivasti, nyt vedetään vähän henkeä ja sitten taas mennään, vaan nimenomaan Puna-armeija pysäytettiin taistellen. Ja suomalaiset olivat saaneet Saksasta merkittävää materiaaliapua, saksalainen prikaati taisteli rynnäkkötykkeineen suomalaisten rinnalla, osasto Kuhlmöi taisteli ilmassa maataistelukoneita, suomalaiset saivat panssarintorjunta-aseistusta, ampumatarvikkeita ja muuta Saksan suunnalta. Nämä aiheuttivat todella raskaita tappioita etenevälle Puna-armeijalle. Toisaalta huomioarvoissa oli se, että siinä vaiheessa kun se eteneminen pysähtyi, niin Salpa-linja, Suomen Salpa viralliselta nimeltään, oli vielä tavoittamatta. Suomalaiset olivat talvisodan jälkeen alkaneet rakentamaan uutta puolustuslinjaa uudelle raja-alueelle ja vahvistaneet sitä sitten jatkosodan lopulla. Sieltä aivan etelästä Lapin pohjoisiin osiin ulottui tällainen massiivinen puolustuslinja, johon oli rakennettu tällaisia
betonisia ja kallion louhittuja linnoituksia, kaiken kaikkiaan se yli 700 kappaletta, kevyempiä linnoitteita oli tuhansittain, satoja kilometrejä juoksuhautoja, panssariesteitä ja muuta oli rakennettu. Siis läpi koko Suomen kulki puolustuslinja, jossa strategisilla paikoilla oli vahvoja kantalinnoitteita. Sinne oltiin myöskin sijoitettu nostoväen joukkoja, jotka eivät vielä taisteluita olleet nähneet, ja panssariesteitä ja muuta sen sellaista. Neuvostoliittolaiset pysähtyvät puolustuslinjaan, jonka takana oli vielä seuraava suomalaisten puolustusasema. Ja tämä oli se tilanne. Siis isku, jonka tarkoituksena oli Suomen lyöminen ja valloittaminen ja käytännössä siis kohti Helsinkiä eteneminen, oli epäonnistunut. Suomalaiset saivat kun saivatkin alun romahduksen jälkeen pysäytettyä Puna-armeijan uudelle puolustuslinjan tasalle, jonka takana vielä oli seuraava asema odottamassa. Tämä oli se konteksti, jossa Joosif Stalin alkoi miettiä, mitä kannattaisi tehdä. Tilanteen ymmärtämiseksi ei ole kuitenkaan tarpeeksi se, että katselemme sitä, mitä tapahtui Karjalan kannaksella ja Suomen rintama-alueella. Meillä on syytä katsella tuonne etelämmäksi. Nimittäin kesä 1944 oli ylipäätään Neuvostoliitolle kesä, jolloin käynnistettiin todella massiivisia hyökkäyksiä. Ja etelässä käynnistyi operaatio Bagration. Sen pääpainopiste oli Keski-Euroopan keskisillä alueilla ja hyökkäykset alkoivat siellä nykyisen Valko-Venäjän suunnalla ja niitä tapahtui koko tällä Puna-armeijan rintama-alueella etelästä pohjoiseen. Tässä operaatiossa alkuvaiheessa Neuvostoliitolla oli käytettävissä noin 1,7 miljoonaa miestä ja huippulukema oli noin 2,5 miljoonaa miestä. 24 000 tykkiä, 4 000 panssarivaunuja, tuplasti lentokoneita. Tätä määrää kun suhteuttaa sitten tähän, mitä nähtiin täällä pohjoisempana, niin täällä oli 450 000 miestä, ehkä jopa vähän ylikin, 10 500 tykkiä, siis lähes puolet tuosta operaatio Bagrationin tykistöstä ja 800 panssarivaunua, 1600 lentokonetta. Mitä tämä tarkoittaa? Niin kun katsotte tätä karttaa, missä näkyy tämä Puna-armeijan hyökkäysalue eteläisempänä alueella, niin tämä sotilaallinen voima suhteellisesti, mikä oli keskitetty Suomea vastaan, tämä oli suuri. Koko tällä rintamalohkolla hyökkäsi alkuvaiheessa reilu 3-kertainen määrä joukkoja. Loppuvaiheessa ero oli toki lähempänä 6-kertaista ja valtavalla alueella tykistö oli vain jonkin verran enemmän kuin 2 kertaa enemmän, mitä oli Suomea vastaan tarkoitettu käyttää. Suomi oli siis käytännössä tarkoitus murskata nopealla iskulla ja tuossa vaiheessa kun hyökkäys käynnistyi, niin kannaksella oli paljon vähemmän joukkoja kuin talvisodan aikaa. On arvioitu, että siellä saattoi olla semmoinen noin 75 000 sotilassa puolustamassa Suomen puolustuslinjaa, kun talvisodan aikaan Karjalan kannaksella oli noin 200 000 sotilasta. Toisin sanoen tämä Suomen suunta, ottaa huomioon miten pienestä maasta oli kyse, niin vei suhteettoman paljon Puna-armeijan resursseja. Toisaalta sitten, jos mietitään sitä, että mikä oli se voitto, mikä oli saavutettavissa, niin ei tämä Suomi olemassaolollaan uhannut Neuvostoliiton olemassaoloa, eikä sillä ollut sellaista strategista painoarvoa. Jos me katsomme tuota 450 000 miestä, joka osallistui suurimmillaan taisteluihin Suomea vastaan, niin pitää huomioida se, että kun siellä rintama-alueella on yksi mies, niin tarvitaan työväkeä tuottamaan ampumatarvikkeet, ruuat, viemään sinne, huolehtimaan lääkintähuollosta, jne. Käytännössä sota Suomea vastaan sitoi noin 1 miljoona henkilöä. Ja tämä tarkoitti sitä, että suhteessa tähän rintama-alueiden kokoon ja tärkeyteen nähden, niin Suomihan oli sekä pieni alue, joka tarvitsi paljon joukkoja ja siinäkään ei onnistuttu sitten siinä valloitussodassa. Ja samaan aikaan sitten se, että mitä voitiin saavuttaa Suomi lyömällä vs.
keskittymällä näihin eteläisempiin tapahtumiin, niin homma oli vähän epäsuhtainen. Hyökkäys Suomea vastaan tosiaan hiipui heinäkuussa ja silloin jo hyvin nopeasti sitten Puna-armeija alkoi tuonne etelämmäksi keskittämään joukkoja ja paine Suomea kohtaan myös helpottui. Se ei täysin ollut siis Suomen torjuntavoitto, vaan myöskin se, että kasvavat tappiot ja ei tyydyttävä eteneminen johti siihen, että vielä taisteluiden käynnissäkin ollessa jo alettiin sitten siirtämään joukkoja etelämmäksi. Mutta sitten tämä operaatio Bagration, siinä tosiaan neuvostoliittolaiset pystyivät etenemään todella paljon. Saksa kärsi massiivisia tappioita, mutta sielläkin alkoi se höyry koneesta loppumaan. Veikselinjoen itäpuolelle sitten neuvostoliittolaiset pystyvät etenemään ja siellä se stoppi sitten tuli siihen, että kun saksalaiset olivat lähempänä omia alueita ja tukikohtia ja muuta, niin siellä sitten se puolustus tiivistyi ja sitten Saksan ilmavoimatkin pystyvät käyttämään erityisesti maataistelukoneita, joilla oli merkittävä rooli sielläkin, kuten Karjalan kannaksella myöskin näissä torjuntataisteluissa. Mutta tämä operaatio Bagration, sen tuottamat tappiot Saksalle olivat aivan katastrofaalisia. Käytännössä tämä Saksan keskuksen armeijan ryhmä murskattiin ja se eteneminen hyytyi nyt maantieteellisiin esteisiin ja siihen, että huolto ja muut eivät pystyneet sitten ylläpitämään hyökkäystä. Joukot olivat väsyneet ja kuluttaneet voimavaransa loppuun ja kärsineet raskaita tappioita. Mutta siis tämä oli se tilanne. Suomi vei suhteettoman paljon voimia verrattuna sitten tähän eteläisempään tilanteeseen. Ei saatu pohjoisessa sitä sotilaallista voittoa, mutta etelämpänä taas sinne siirrettiin lisää joukkoja ja siellä Saksan keskinen armeijaryhmä pystyttiin lyömään ja eteneminen oli verrattain nopeaa ja tapahtui hyvin syvälle. Tässä tilanteessa siis Joosef Stalin joutui miettimään, mitä kannattaa tehdä. Pohjoisessa ei saatu nopeaa ja ratkaisevaa sotilaallista voittoa, suhteettoman suuret panostukset, etelässä taas isompia panoksia saavutettavissa, isompia voittoja saavutettavissa, eteneminen tapahtui siellä ja taustalla hämötti sitten myöskin kilpajuoksu Berliiniin. Neuvostoliiton näkökulmasta tilanne tiivistyi oikeastaan joukkoon peruskysymyksiä, joiden vastaamisen myötä päädyttiin siihen tulokseen, että Suomea ei kannata valloittaa. Ensinnäkin se, että mitä Neuvostoliitto voisi saavuttaa sille, että Suomi valloitettaisiin mahdollisimman nopeasti. Mitä erityistä näin voitaisiin saavuttaa? Ja kysymys kuuluu, että eipä oikeastaan mitään tässä tilanteessa, jossa kuitenkin Suomen sotilaallinen voima alkoi olla suurelta osin kulutettu ja Suomi ei tosiasiallisesti uhannut Neuvostoliiton elintärkeitä intressejä. Toisaalta sitten se kysymys siitä, että jos Neuvostoliitto kerran nyt ei painakaan pitkään päätyyn ja lyö Suomea, niin onko jotain sellaista, mitä ei voida myöhemmin tehdä? No tosiasia oli se, että 1944 kaikki paitsi fanaattisimmat natsit näkivät jo tilanteetta. Tavalla tai toisella Saksa romahtaa ja toinen maailmansota päättyy Saksan tappioon. Onko se ensimmäisen maailmansodan tyylinen romahdus, jossa Saksa antautuu vielä kun rintamat pitävät vai joku muu skenaario? Ei väliä sillä, mutta Saksan tappio oli joka tapauksessa nähtävissä. Saksan tappio oli ainoastaan ajan kysymys. Saksa taisteli kahden rintaman sotaa. Niin se kysymys tietysti, että miksi? Miksi pitäisi Suomi hoidella, kun voitaisiin Suomi hoidella sitten myöhemmin, kun Saksa on lyöty. Nimittäin Suomi pystyi räpistelemään ja torjumaan tämän puna-armeijan hyökkäyksen nimenomaan Saksan avulla ja saksalaisella tuella. Mutta mitä Suomi pystyisi tekemään siinä vaiheessa, kun Saksa on lyöty? Niin ei mitään. Eli Neuvostoliitolla joka tapauksessa oli nämä mahdollisuudet käytettävissä, jos sitten halutaan sitä ratkaisua sillä suuntaan. Ja tällehän tosiasiallisesti sitten myöskin länsiliittoutuneet olivat antaneet vihreää valoa. Sitten se olennainen juttu oli se, että kun Suomea vasta oli käytetty yli 400 000 sotilasta, yli 10 000 tykkiä, toki sotilaiden määrässä verrattain pieni tähän Bagrationiin nähden, mutta siis lähes 1/3 tykistöstä, niin nämä resurssit voitiin vapauttaa sitten etelämmäksi ja käyttää siellä. Kilpajuoksu Berliiniin oli käynnissä ja oli jo sellainen tilanne, että nähtävissä se, että todennäköisesti Euroopan uusi järjestys sitten kun sota päättyy määräytyy sen mukaan, että kuka minnekin on kerennyt, Suomi voitiin hoitaa.
sitten myöhemmin, mutta nyt oli kiire sitten Keski-Eurooppaan, nyt oli kiire Berliiniin, eli nämä resurssit olivat paljon paremmassa käytössä. Huomioarvossa on se, että tietysti tässä se, että se punakoneesta oli laskettu ilmat pihalle näissä 44 torjuntavoitoissa. Neuvostoliitolla ei ollut mitään taikakeinoa käynnistää hyökkäystä sillä sormia napsauttamalla, vaan se, että uusi hyökkäys olisi käynnistetty Suomea vastaan, se olisi vaatinut tosiasiallisesti vähintäänkin viikkojen valmistelun ja sitten olisi ollut se epävarma hyökkäys taas. Ja kuka tietää, jos suomalaiset olisivat taas ylittäneet odotukset ja taustalla häämötti sitten talvi 44-45 syksyn kelirikkoaika, eli neuvostoliittolaisessa vaakakupissa painoi myöskin se, että jos sitä uutta yritystä lähdettäisiin tekemään, niin sen kunnollinen valmistelu veisi viikkokausia, huonolla valmistelulla tuskin päästäisiin Suomen puolustuslinjoista läpi ja taustalla olivat tosiaan tämä Salpalinjan linnutteet vielä ja epätoivoisesti puolustautuvat suomalaisjoukot, niin se kauhuskenaario oli se, että pitäisi taas koota lisää joukkoja sinne ja laittaa sinne ja olisi sitten siellä se taas syksy ja talvi odottamassa, että mitään nopeaa ratkaisua ei todenteella olisi välttämättä edes tarjolla, että taistelut saattaisivat puna-armeijan menestyessäkin venyä sitten niin pitkälle syksyyn ja talveen, että tämä ratkaisu olisi sitten joskus vuonna 1945. Eli tämä vapautuvat resurssit olivat tärkeässä roolissa ja siinä vaakakupissa ei pelkästään se, että voitiin siirtää ne käytössä olleet voimat etelämmäksi, vaan myös se, että jos olisi lähdetty sotilaallista ratkaisua hakemaan, niin silloin tämä sitoutuminen Suomen vastaisen taisteluun olisi saattanut jatkua sitten seuraavan vuoden puolelle ja vaatinut peräti lisää resursseja. Toisaalta sitten se, että oliko Neuvostoliiton näkökulmasta nyt kauhean olennaista, että saadaanko sitten tämä Suomen kanssa hommat hoidettua loppujen lopuksi poliittisella ratkaisulla vai sotilaallisella valloituksella. Joosef Stalin nyt kaikesta huolimatta oli ennen kaikkea reaalipoliitikko, eli jos pystyttiin poliittisella ratkaisulla etenemään tästä hommasta, Suomi irrottamaan sodasta, keskittymään sitten pääviholliseen ja palataan asian tavalla tai toisella, niin ei siellä ollut Moskovan diktaattorilla mitään erityistä pakkomielettä Suomen valloittamiseksi, vaikka suomalaisessa ajattelussa halutaankin nähdä Stalin tällaisena Suomen syöjänä, mutta kyllähän oli Suomen osalta ennen kaikkea tällainen reaalipoliitikko, joka oli valmis myöskin tietyllä tavalla kompromisseihin ja tosiaan myös poliittisilla työkaluilla saadaan haluttu lopputulos, niin miksi ei. Ja länsiliittoutuneethan tosiaan suhtautuvat Suomeen Saksan liittolaisena, jollainen tämä tietysti käytännön näkökulmasta olikin, jolloin Joosef Stalinilla oli vapaat kädet. Näistä lähtökohdista oli sitten selkeää, että Neuvostoliiton kannalta oli järkevää pyrkiä sitten tilanteeseen, joka vapauttaa sitten nämä sotilaalliset resurssit päävihollista vastaan ja palataan sitten Suomen kanssa asiaan, jos tarpeen on. Ja kun sitten tämä neuvotteluyhteys sitten ja rauhanneuvottelukosketus sitten Suomeen saatiin, niin lopputulemahan oli, että kun aselevosta sitten 44 sovittiin, niin Suomi suostui näihin Moskovan keskeisiin vaatimuksiin, eli Joosef Stalinin laskelmien näkökulmasta saavutettiin ilman tarvetta valloittaa Suomi kaikki ne keskeiset tavoitteet, mutta myöskin sitten jäi vapaat kädet sille, että tarvittaessa tulevaisuudessa voidaan asiat hoitaa. Aselepo Suomen kanssa vapautti sitten Neuvostoliitolta valtavat voimavarat ja jatkoahan sitten seurasi. Mitenkä se menikään sitten, miksi Suomea ei lopulta miehitetty ja mitä olivat nämä vaaran vuodet, kun Suomen tasapaino oli idän ja lännen välissä, ei tiedetty mitä Moskovassa oikein tahdotaan, mutta oli miten oli, niin ei ollut Moskovalla syytä sitten jatkaa näitä sotatoimia, vaan keskittyä muihin tapahtumiin, muihin rintama-alueisiin ja palata sitten Suomen osalta asiaan, kun sen aika olisi. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tässä lopussa taas sitten videoita, jotka sivuavat sitten tätä toisen maailmansodan päätöstilannetta Suomen näkökulmasta ja vähän laveammin. Laittakaa kanava seurantaa ja tilatakin saa, koska kahvirahaa humanisti aina tarvitsee.